Miten se osattu kääntää? No täällä lähti kun nosti. Kuljettajana Veikko. On. Ja pyssyy se kun kyssyy. Vakio kuski meillä ei millään pois. Joo, me kväetään kahden. Hän niin pitää Veikkokin mukaan. No niin, eikä hän lähde. Otetaan jalat takaa. Onko ne edes siellä päin? Oo. Jette ei tarvitse tuolla. Hyppäähän kannan. Haru kepeätä. Ota ne jalat, eikä. No perkele, kun vänkää vastaan, ei halua tulla pihalle. Ei halua lähteä pois kuskihommista. Ei se muuta pitää tuppa edun vähän ottamaan niitä jalkoja. Miten jalaa kun niin paljon? Repiike. Ottaa varpa. Se ei. Turppia. No niin, nyt on jalat ulkona. No mutta mikä siellä nyt pitää kiinni? Oletteko te köyttänyt Veikon sinne penkki, hei? Tää on turva myötä, eikä? Oliko se turva myötä? No niin. Nyt se on helpompi vaan. Mikä penkki oli sinne? Älä nohrata! Etu. Viskos. Turva vielä hukkokin. Mikä se kukko irta, kun turva vielä on penkissä? Onko se ollut ulkopuolisia näkee? Sain sen tämän videolle.